ollaan päästy marraskuun puolelle ja täällä nyt on tällainen melkoisen vetinen keli ja ei oikeastaan talvesta tietoakaan oikeastaan mitään muuta kuin sitten sen, että viikonlopun myrsky repi ihan viimeisetkin lehdet sitten puista reissun päälle ja täällä ei hirvittävästi enää värejä ole, että käytännössä sitten ruska alkaa ole taputeltu tältä vuodelta. Ja nyt sitten olisi tänään ideana tarkoitus vähän tällaisena päiväretken muodossa sitten lähteä tällaiselta niemen nokalta pikkuhiljaa kiertämään järveä ja sitten loppujen lopuksi kiivetään sitten tuonne kallion päälle. Ja siellä kallion päällä sitten etsitään jonkunnäköinen suojaisa pieni mettäspotti ja katsotaan, jos laitetaan siihen sitten tommonen 4x4 kokoinen tarppi, mikä mulla on matkassa ja katsotaan, miten se taipuu sinne vähän ahtaampaan tilaan ja eiköhän se sinne ihan hyvin taipu. Ja otin sitten oikein pakastelaaristakin herkkueväät ja paistinpannu ja laitetaan risukeitin siihen sitten tulille ja laitetaan vähän ruokaa ja vastaan otetaan toivottavasti kuivaa iltaa. En mä ainakaan usko, että täällä rupeaa vettä satamaan, mutta tulee mitä tulee, niin sitten ainakin jos vettä tulee, niin päästään tarpialla fiilistelemään. Ja nyt ei muuta kuin sitten pikkuhiljaa järveä kiertämään ja katsotaan mitä kaikkea sieltä löydetään ja kuin hieno tällainen rauhallinen ja pikkuhiljaa talveen siirtyvä metsä on. Oi hitto, on komeata polkua. Ei paljon porukkaa näy ja ihan tavallaan ymmärtääkin, kun onhan täällä tämmönen aika kolea keli. Mut rauhaksi saa kulkea ja on kyllä upeata ja raikasta. Ja täällä on itse asiassa varmaan 6-7 astetta lämmin, mikä on aika hullua kyllä. Et jotenkin marraskuun puolta ja välillä voi juhannuksena olla näin kylmä, mutta ai hitto. Ei muuta kuin matka jatkuu eteenpäin ja pikkuhiljaa päästään kiipeilyhommiin ja toivottavasti vaan päästään turvallisesti sinne kallion päälle.
oli kyllä melkoisen liukas toi tänne kiipeäminen. Se oli vähän, ei se nyt mitään jännittävää ollut, mutta silleen, että piti kyllä oikeasti vähän funtsia joka ikinen askel. Mut nyt ollaan kuitenkin ylhäällä, mikä on aina hyvä. Ja vielä parempi on se, että päästiin turvallisesti ylös. Keli on kyllä upea. Mä odotin, että täällä olisi tuullut paljon kovemmin, mutta onneksi ei. Nyt ei muuta kuin seuraavaksi katsotaan, jos löydettäisiin jonkun sortin leiripaikka. Ja mennään sen verran vähän syvemmällä mettään, koska mä haluan kyllä ehdottomasti testata, miten toi tarppi taittuu oikeastaan. Et yleensä on ollut vaan niin avoimilla maastoilla pyörinyt senkaan. Ja sit kun saadaan tarppi viritetty kuosiin, niin sit heitetään tosiaan risukeittimen tulet ja väännetään vielä jonkun sortin päivällinen siihen ja jäädään nautiskelemaan iltaa siihen sitten. Nyt on löydetty ihan hyvä paikka tähän leirin pystytykseen ja ollaankin tämmöisessä upeassa syvässä metsässä ja aika hiljasta ja rauhallista täällä on. Ja mä ajattelin nyt tosiaan tehdä silleen, että mä vedän ton tarpin yhden kulman kiinni puuhun. Ehkä johonkin, voisikohan olla vajaa parin metrin korkeuteen. Ja sitten mä kiilaan sen siitä alas, eli tämmönen aika tyypillinen bushcraft-tyylinen majoite ja katsotaan miten se istuu tähän. Et mulla ei nyt ole mitään kiiloja mukana, niin mä ajattelin vaan tehdä silleen, että mä otan käytännössä jotain tommosia karahkoja ja mä vedän vaan niitten ympärille vähän naruu sen nurkkaan kiinni ja heitän maahan. Niin mä veikkaan, että se kyllä varmasti palvelee just sen aikaa, mitä sen pitääkin palvella. Ja sit olisi tietenkin eri asia, jos me jäisi yöksi tähän, mutta nyt kun jäädään tähän vain iltaan istuun, niin ei ole mikään semmonen ressi sen kanssa, mutta katsotaan millainen siitä mahtaa tulla ja toivottavasti ainakin ihan hyvä, että mä nolasin itseäni täällä. Näin me saatiin tarppi pystyyn ja vielä kohtalaisen iisisti. On kyllä silleen tosi hyvä, että täällä on sillä syvemmillä metsillä, niin jos vaan käytännössä vähän saa telttakiilaa uppoomaan, saa aina tarpin sitten nätisti laitettu. Ja nyt sit tosiaan mä vähän käytin hyödykseni tollasia maassa olevia keppejä ja karahkoja, niin niitten kanssa sitten vedin ton kiinni. Ja sit tossa on tommonen pieni puun alku, niin siihen mä vedin ton yhden ihan juureen kiinni. Ja tää on jotenkin mulle ehkä, mitenköhän se vois sanoa periaatteessa, jos mä lähden tarpittamaan, menen vaan niinku puhtaasti sen kanssa, mulla ei ole mitään muuta majoitet, niin aika useasti mä hakeudun kyllä melko syvälle metsään, koska siinä on tietyllä tavalla etunsa, ja ehkä suurin etu on se, että tuuli ei nappaa samalla tavalla kiinni. Et nyttenkin kun huomaa, että toi on kuitenkin toi 4 metriä kertaa 4 metriä kokoinen tarppi, se on aika iso, niin kyllä siihen sitten on myös sitä pinta-alaa, mihin se tuuli voi iskeä kiinni. Ja nyt sitten tosiaan, kun ollaan täällä syvän metsän suojissa, niin tänne ei niinkään tuuli nappaa kiinni. Tossahan järven rannalla ihan vähän puhalsi tuuli, mutta eipä kummosesti. Jotenkin ehkä
mieltänyt ton 4x4 tarpin vähän liian isoksi. Mut nyt kun huomaa, että tällaisia erilaisia tarppimodifiointeja kun vääntää tänne metikköön, niin kyllähän sitä tilaa aina piisaa. Ja tää on vielä tosiaan toi DD-hammoksen valmistama, niin siinä on tosiaan tollasia erilaisia lenkkikohtia valtavan paljon, että sen saa kyllä mitä ihmeellisimpiä asentoihin viritetty tohon. Ja tällä kertaa mennään tolla ja nyt ei muuta kuin risukeitin esiin ja pistetään vähän ruokaa tulille ja pistetään paistinpannuun kunnon pakastesetit, niin luulis nälkä lähtevän ja saadaan nautiskella ihanaa sunnuntai-iltaa tässä sateen kastelemassa metsässä ja mikä tärkeintä, hiljaisuudessa, rauhallisuudessa. Nyt kun on tällainen ihan supermärkä keli ja lähin tälleen vaan ihan päiväretkelle, niin nappasin muutaman kourallisen tollasia käytännössä kuivia keppejä himasta mukaan, semmosia kalikoja mitä mä oon joskus saanut vähän pienemmäksi ja on paljon mukavampi kun saa tulet saman tien tehtyä ja nyt sit pystyy vähän noita risuja tästä sit kerää tohon loppuehtooksi, niin saa ainakin sen tulen paljon mukavammin käyntiin ja mulla on tosiaan tänään niinkin hurjat eväät kuin beikonpolut, hyväksi havaitut nugetit ja sitten on jonkun sorti Italian style, mitä ikinä täällä onkaan. Varmaan jonkunnäköisiä porkkanaa ja sipulia ja perunaa ja ne me heitetään sekaisin, valkosipulijauhet ja sit luonnollisesti niin kuin aina kuuluu mennä sieltä, mistä aita on matalin. Tällä kertaa sattui vaan silmään tällainen Ranskan peruna maustesuola. Ja perusmauste, mut yksi mikä on tosi bueno juttu, niin siinä on valmiina jo suolatkin seas, niin ei tarvii semmosestakaan ressata. Joku insinööri on varmasti laskenut just oikein määrä suolaa siihen, niin ei muuta kuin heitetään koko setti tohon pannuun ja pannu tohon risukeittimen päälle. Ja mä en oo koskaan itse asiassa aikaisemmin se pannun kanssa risukeittimellä vielä tehnytkään ruokaa, mutta monet kerrat on kyllä tulilla tehty ton pannun kanssa ruokaa. Ja nyt täytyy toivoa, ettei polteta sitä välttämättä pohjaa.
ruoka maistuu kyllä tosi hyvälle. Et jos olisin tiennyt, miten vahvasti toi italialainen juuressetti oli jo valmiiksi maustettu, niin en ehkä olisi ihan noin paljon tunkenut tätä ranskan perunamaustet sinne. Et huomas, kun se oli valmiiksi suolattu, niin tästä tuli kyllä ihan kohtalaisen suolasta, mutta se ei oikeastaan haittaa mua yhtään. Et tässä on kuitenkin mulla on niin älyttömän hyvä fiilis tällä hetkellä istuu tässä ihan rauhaksi tarpialla. Täällä on ihan tyyni keli. Ainakin tässä metsäsisällä on tosi tyyni keli ja tämmönen kaunis oikein syvän vihreätä metsä ja pikkutulet vieressä ja lämmintä ruokaa ja voi hitsi. Täytyy sanoa, että tää tekee kyllä johonkin syvimpään sisimpään tosi hyvää ja varmaan sitten omalla kohdalla vielä, kun nämä seuraavat pari kuukautta, kun on tätä pimeyttä ja varsinkin täällä etelässä sitten tätä vähän enemmän ehkä vettä tulee sen lumen sijasta, niin nämä on jotenkin tosi hienoja kuukausia kyllä retkeillä ulkona. Et huomaa, että pikkuhiljaa porukka häviää sit kotisohville ja filttien alle sinne sitten pikkuhiljaa täksi sateiseksi ajaksi ja rupeaa sitten taas pikkuhiljaa kampea itseään esiin sieltä, kun rupeaa kauniit lumihanget tulemaan ja kirkkaat pakkasyöt. Ja tää on jotenkin sellaista tosi rauhoittavaa tietyllä tavalla istua täällä. Tietää, että mitä suurimmalla todennäköisyydellä tälläkään alueella sen jälkeen, kun pimeä rupeaa laskeutumaan, niin ei varmaan hirvittävän montaa mun lisäksi ole. Ja kelpaa kyllä istuskella ja syödä ja fiilistellä ja tarppikin etäisesti mallillaan siinä päällä, niin kyllä tää on ihan A-luokan sunnuntai. Ainakin tähän saakka ollut. Näin se voi alkaa ilta hiipimään tännekin metsäsiimekseen ja kellohan on vasta vähän yli 4. On kyllä aika siistiä, kun rupeaa näitä aika pitkiä iltoja olemaan ja nyt kun ei ole lunta eikä mitään maassa, niin nämä on oikeasti pimeitä ja pitkiä iltoja. Ja jotenkin rento päivä ollut kyllä tänään ja sit nyt oli valtavan kova myrsky tossa viikonloppu ja tuuli varmaan 10 metrin sekunnissa, niin mä ajattelin, että ei hitto jääkö, että nyt mennään sieltä, mistä aita on matalin ja join sitten lasillisen 2 punaviiniä ja kuuntelin musiikkia, vähän soittelin kitaraa kotosalla ja ajattelin, että tänään tullaan sitten vähän neppailemaan tänne metsään jotain omia pikkujuttuja ja niin kuin aikaisemminkin olen sanonut, niin olen kyllä ollut tosi kiitollinen niistä kaikista siisteistä kommenteista, mitä olette laittanut tänne ja myöskin Instagramin puolelle ja nyt sitten on ollut kiva näitä filmejä taas kuvata ja nyt kun alkaa tää meikäläisen varsinainen retkeilykausi, kun alkaa sitten talvi lähenemään, niin on kyllä kiva näitä filmejä tehdä ja käydä vähän valokuvailemassa ja ai että, on kyllä hyvä fiilis kaikin puolin täällä ihmetellä maailmanmenoja. Hetken kuluttua sitten ajattelin tosiaan vielä kupposet kuumaa keitellä, vähän teetä tosta ja istuskella tarpialla. Ehkä jopa vähän makoilla täällä. Mä en yhtään ihmettelisi, vaikka mä chippaisin tähän puoleksi tunniksi. Toi risukeitin on kyllä älyttömän hyvä herätyskello, kun se ei ihan hirvittävän kauan jaksa tossa pöhistä itekseen. Ja siinä sit varmaan aika nopeasti herää, kun rupeaa vähän vilu tulemaan. Mut sellaiset on mun illasuunnitelmat ja kiitoksia tosiaan tosi paljon, kun oot jaksanut tätä filmiä taas katsoa. Ja ei muuta kuin talvea kohti ja katsotaan millaisia seikkailuja sieltä sitten tulee. Ja mä jään tähän nyt hetkeksi vielä ihmettelemään tulen lumoavaa vaikutusta ja nauttimaan pimenevästä illasta.